Womandom. Woman da kukko boika woman. Woman da kukko boika yo. Yo, woman. Mitä kaveri? Mitä pikkukukko? Mitä? Joo, terve toinen pikkukukko. Viime kesän tai syksyn tipuset. Kaksi kukkoa ja kolme kanaa. Tää on vähän uutta ruokaa. Vaikea yhdellä kädellä. Kylpylaatikko. Onko munia? Harvoin on näin aamusta munia vielä. Uusi lämmin vesi. Nyt on niin lämmin, ei kyllä tietenkään jäädykään. Kukko poika, terve. Sakke. Joo, hyvä poika. Kato, sulihan siellä munaa. No niin. Kaikkialle muualle kuin pesintäkolalla. Välistä, niin aurinko pääsee sieltä välistä ja sitten yksi puu ei tee niin paljon haittaa.
voit maata. Tuossa varjos ja aurinko ei polta. Oliko raskas vetää puuta nurin? Oli. Kyllä on ihan loppu. Paljon liinoihin jännitystä sun, se ei paljon tarvitse. Toi on vähän hotla. Aistii seuraava? Vai viimeinen? Joo, sitten niin kauheasti aitaa. Joo, ei, mut mä teen kaatokulot, kato tonne. Joo. Ihan tonne noin. Ja joo. Sit sä vaan vedät niin, että se lähtee kaatumaan. Joo, ja sitten et vedä enää. Joo. Thank you.
Thank you.